Juu. Juu, tää on sitten osa 2. Äskeinen peli meni aika huonosti tän kuvauksen takia, mutta pitää sammuttaa kohta turhat ohjelmat. Hardcore team deathmatch. Hyvä kun mulla on DirectX 11, niin nämä dessot ja tämmötet niin näyttää aika aidoilta. Plus toinen juttu saattaa olla se tekijä, kun niin toi... Mulla niin on toi... Mikä tarvitsee Battlefield 3 sen grafiikkaohjelman, niin saattaa olla myös siitä, että se vaikuttaa tähän. Mä itse asiassa muista, se on jompikumpi. Sitten se on vähän huonompi juttu. Ja termaaliskouppi taas. Niin muuten, sitten kun mä ostan ton Battlefield 3, niin siitäkin voi tulla video. Siitä muuten tulee video. Jaa, no sitten. Oli just kysymys, että sä saat päättää tuleeko vai eikö. No kun Faalilla ei tarvi muuta kuin yhden kudin, niin hardcoressa se on siinä. Juu, sori, mä en käytä häksejä. Niin siis, tiedätkö miten saat helposti hedukan, jos joku niin mennä ampua sua? Tähtäät tohon varpaisiin, niin kun se ampuu sua, niin sullahan heittää se kamera hiukan ylöspäin. Pidät vaan liipasimen pohjassa, niin tulee hedukka. Aika, kun mä oon tesmannut sitä. Missä sä meet? Sä meet tuolla. Hieno umppi. Todella hieno. Äksi. Juu, en nähnyt. No joo. Katsoin näin M4A1 toisesta päästä kenttää. Ei ollut edes red dottia ampumaan hedu. Ouch. Miten se voi olla mahdollista? Aika hyvinkin. Care package on the way. Ui. Mikä mulla nyt tuli viesti? UAV online. Vähän ammuista varmaan 50 miljoonaa kertaa. Arvaa mitä Noin perus maanantai. Enemy UAV spotted. Voisi mennä passilla vähän aikaa. Ampua joku. Enemy Harriers incoming. Sitten voisi vaihtaa asetta. Noin. Mun toinen runneriklassi. Vektori. Ja tumpperi. Mä en kyllä tiedä yhtään miksi mulla on tumpperi siinä, mutta... No menkö tän kerran. Ai! Ja että vihollisella on ase, selvä, nyt se lähtee alas.
keskellä, niin joku ampui mua aseella siihen kattoon, niin mä kuolin. Vissiin katon läpi. No, vissiin joo. Kuolin ennen kuin Claymore edes posa. Tästä mikä tää on tää iso rynkky, mikä mulla on tää rassaskanekivääri, niin silläkään ei tarvi muuta kuin... Care package on the way. We've lost the lead! We've taken the lead! Friendly Harriers inbound. Friendly Predators inbound. We've taken the lead! Älä kuole. Taas oli järkeä. Onko sulla enää viimeisiä toivomuksia, tappiperse? Nimittäin mä kuolin jo. Juu. Eipä oo kauhan. Ei, mä joudun nyt lopettaa vähäksi aikaa. Mä tuun peliin heti takaisin, kun niin mä vaan pystyn, että se oli mun osalta tässä. On the way.